Tervetuloa mukaan. Meillä on tänään teema ihminen ja lähipiiri ja lähdetään liikkeelle ihan tällaisista kodin asioista. Ja aloitetaan. Iina, sä laitoit juuri mikrofonin kiinni, mutta sä voisit avata sen. Mä annan sulle avaimet. Mitä sä niillä teet? Ehkä minä avaan oven. Okei, joo. Vai miten pitää vastata? Se on ihan, joo, sä avaat oven. Mitäs jos on pakkasta paljon? Mulla on joskus ovi vähän jumissa. Mitä sä teet? Jos se ei aukea helposti. Pitää laittaa mukana kuumaa vettä. No joo, se tietysti, se voi olla tilapäinen ratkaisu, mutta voi olla, että seuraavalla kerralla on vielä isompi probleema. Joo. Mulla oli sellaista kuin lukkoöljyä. Mä laitoin lukkoöljyä, niin se oli aika hyvä. Esimerkiksi kuuma vesi kyllä nopeasti auttaa, mutta huomenna ei. Joo, okei. Okay. Entäs jos sä et löydä avaimia? Missä ne ovat? Ehkä mä unohdin avaimia kotona ja pyysin perheeni auttaa mua. Ja jos kotona ei ole, mun pitää soittaa. Mikä nimi? Talotoimistolle. Okei, okay, joo. En muista nimi. Joo, isännöitsijälle. Joo. Niin, että hän tulee avaamaan. Tiedätkö paljonko maksaa, jos isännöitsijä tulee avaamaan? Ehkä 40-50 euroa. Joo, se on aika kallista, ainakin jos on iltaisin tai viikonloppuisin, niin se voi olla, että se maksaa. Joo. Se sana, mitä mä halusin, mulla on aina avaimet hukassa. Onko sulla? Mitä tarkoittaa hukassa? Joo, sitä mä haluaisin tietää. Siis tarkoittaa, että en voi löytää. Joo, kyllä. Aha. Kyllä. Eli mä en tiedä, missä mun avaimet ovat. Ne ovat hukassa. Mutta mä annan sulle avaimen ja mä avaan oven. Toinen verbi, mitä sä teet avaimilla joskus. Kaikki ovet eivät ole sellaisia, että tarvitset avaimia, kun ovi... Mitä sä teet? Sä avaat tai sitten... Suljet. Joo. Ja sitten sä suljet sen ja sit sä, että se ovi on lukossa, niin mitä sä teet vielä? Suljen. lukitsen. Niin, mä lukitsen oven. Eli, tai mä sanoisin oikeasti sillä tavalla, että mä laitan oven lukkoon. Toi on se, miten mä oikeasti sanoisin. Mä en normaalisti käytä tota lukitsen-verbiä. Se ei ole puhekielen sana. Mutta mä lukitsen ja sitten ovi on lukossa. Onko sulla aina ovi lukossa, kun sä olet pois kotoa? Kyllä. Joo, niin mullakin. Tarkistan 10 kertaa. Joo, joo. Okei, Iina, nyt sä voit tarjota tätä seuraavaa Tuille. Okei. Tui, sulla on koira ja mitä sinä teit joka päivä? Jos mulla on koira, mun täytyy kävellä koiran kanssa koko päivä.
Ja laitan ruokaa koiralle. Leikki koira kanssa. Laitatko itse ruokaa vai ostatko kaupasta? Kaupasta. Se on hempumpi ja kateva. Maria, emme kuule sinua. Aha, mun mikrofoni meni automaattisesti kiinni. Kysy vielä jotain lisää koirasta. Joku ongelma koiran kanssa ehkä. Sinä kävelet koiran kanssa ulkona ja siis tapasit naapuria ja sitten huomasit, että ei ole koira sun lähellä. Mitä sinä teit? Minä tapasin naapurille. Sitten mitä? En ymmärrä. Sitten huomasit, että ei ole koira. Ei ole koira. Vaikea tilanne. Kun koira on kadonnut, soitan koiran keskukselle. En mä tiedä. Huomataan, että minun koira on kadonnut ja jaata minun uuteita. Kukaan löytää minun koiraa. No, se on hyvä ja tärkeä juttu. Ja se koirakeskus, niin se on normaalisti sä voit soittaa aina poliisille, jos on joku tällainen. Mutta sitten Suomessa on sellaisia löytöeläintaloja. Eli jos poliisi löytää sun koiran, niin poliisi vie sen tällaiseen löytöeläintaloon, josta sitten toivottavasti sä saat sen. Jos se on vain 2 tuntia, niin voi olla, että poliisilta saat sen, mutta on tällaisia löytöeläintaloja ja sitten jos on oikein pitkä aika, eläin on vaikka 1 vuosi tai ja kukaan ei tiedä missä omistaja on, niin sitten sieltä voi se vähän maksaa, mutta voi ostaa koiran tai kissan, joka on löytynyt. Se on ihan hyvä systeemi. Siksi Suomessa ei ole katukoiria tai katukissoja, vaan ne viedään aina tällaiseen. Onko sulla Tui eläimiä? Onko sinulla lemmikkiä? Mulla on 2 kissaa, ei koira. Okei. Joo, sä olet kissa-ihminen. Joo. Hyvä. Joo, okei. Tui, kysy Negin Dekhanilta. Täällä on lisää. Voit valita joku näistä tavaroista. Mitä sä annat Neginille? Annan kukkakimppu. Koska otat kukkakimppu? On ostat. Okay. Joo. Koska ostin. Ostin. Sen, joo. Onks Neginillä joku juhla? Onko syntymäpäivä? Ei oo nyt.
ei ole. Joo. Joo. Okei, mutta sä sait nyt Tuilta kukkakimpu. Mitä sä sillä teet? En mä tiedä. Ehkä mä voin annan sen joka muille, mutta ei, koska mun ystävä on antanut mulle. Mä jätän sen itselleen. Ja... Joo, mihin sä laitat sen? Mä laitan sen maljakkoon. Yeah. Uh-huh. Mihin sä laitat maljakon? Mä laitan maljakon pöydälle tai mun olohuoneen. Joo, olohuoneen pöydälle. Joo, okei. Okay. Tui, ideoi joku ongelma, joku probleema, mikä kukan kanssa voi tulla. Ja katsotaan, miten Negin ratkaisee sen. Haluat ostaa kukkakimpun kimpu äidille, mutta kun menet kukkakaupan, se on kiinni. Mitä sä teet? Mitä sanot, Negin? Mä menen katsomaan, onko muita kaupat auki. No onko? Ehkä on. Ehkä, joo. Selvä. Sä ostat ehkä kukat toisesta kaupasta. Joo. Mm. Mitä Negin se on, jos kukat, he saavat ehkä, nyt kun on pakkanen, niin ne saavat vähän kylmää ja sitten nopeasti tulee vähän vanhan näköinen. Niin mitä sä voit tehdä sellaisille kukille? Mm. En tiedä, voinko vaihtaa ne vettä tai... Joo. Tai lisätään jotain kukille, en mä tiedä mikä se on. Se on jotain sellaista virkistysainetta. Joo. Energia-ainetta. Joo. Ainakin jos on ruusu niin kuin tässä kuvassa, niin sitä vartta pitää vähän leikata ja nopeasti laittaa kuumaan veteen tai muuta, niin voi olla, että saa vähän paremman näköisen. Hyvä. Negin, valitse tästä yksi ja anna Iinalle. Okei, mä annan Iinalle kirjahyllyn. Sitten, mitä sä teet, jos sulla on kirjahylly? Kaikki kirjat mun pitää laittaa kirjahyllyn. Ja mä haluan järjestää kirjat kirjailijan nimien mukaan. Haluatko sä aakkosjärjestykseen? Okei, joo. Aakkosjärjestyksen mukaan. Ja sitten... jos mulla on kirjahylly, mun pitää pari kertaa viikossa siivota, koska pöly on kirjahyllyllä. Koska kirjahylly kerää, se kerää collect, se kerää pölyä. Ja sitten toi sana pyyhkiä pölyt. Mm. Se on niinku pyyhkiä pölyt. Sama kuin sivuan. Joo,
Joo. Sä voit pyyhkiä myös esimerkiksi, jos mä nyt otan täältä Zoomissa, mä otan täältä kynän ja hetkinen, nyt mä piirrän tähän näin. Ja myös nyt mä voin pyyhkiä tämän pois. Mutta myös jos mulla on jotakin likaa pöydällä, niin mä otan rätin ja mä pyyhin sen. Hyvä. Anna Iina jotakin Tuille vielä. Mä voin laittaa täältä vaikka seuraavan. Mitä sä annat? Esimerkiksi taulu. Tosi hyvä sun ystäväsi antaa sulle kaunis taulu. Mitä sinä teit? Oh, se on tosi kiva. Minä laitan taulun sen alle olohuoneessa. Joo, ehkä parempi sanoa olohuoneen seinälle. Niin sitten, se on ihan oikein seinälle olohuoneessa, mutta enemmän sellainen natural on olohuoneen seinälle. Tulla, kiitos. Mikä taulu on? Mikä kuva? Taulussa on luonto. Puu. Ja puu ja maki auringonsa. Kyllä, voi sanoa niin, että se on auringossa ja on aika kesäinen kuva. Ehkä me haaveilemme siitä. Hyvä, kiitoksia. Tui, anna vielä Neginille jotakin. Mä laitan vaikka tällaiset tavarat tänne näkyviin. Mitä sä annat Neginille? Anna marjakko Neginille. Mitä sä teet marjakko? Mä voin laittaa se kuka, mitä sä olit antanut mulle. Mä voin laittaa se maljakkoon. Tai jos se on tosi kaunis maljakko, mä voin laittaa se pöydälle. Onko se sun mielestä kaunis? En ole varma. Laitan sen pöydälle. Tämä on aika yksinkertainen malli, mutta voi olla, että siinä on kuvia, joita ei näy tässä. Laitan sen pöydälle. Hyvä. Ja kukat saavat vettä siellä? Selvä, kiitoksia. Mennään eteenpäin ja vaihdetaan toinen harjoitus. Ja nyt täällä on lisää kuvia. Ja nyt me jatketaan matkaa sillä tavalla, että mä vien nyt Iina sut metsään. Meillä on vähän vapaa-aikaa, mä vien sut metsään. Mitä me tehdään metsässä? Me kävelemme, me nautimme luontoa ja keskustelemme puista. Ehkä sinä kerrot mulle puiden nimeä. Okei. Okay. Koska mä en tiedä. Ja mitä vielä? Me tapasimme oravia. Sitten ne oravat ovat sellaisia hyvin inhimillisiä, jos me tavataan ne.
he ne ehkä puhuvat tai jotakin, mutta sä voisit ehkä sanoa, että me nähdään oravia. Nähdään. Joo. Okei, selvä. Vie tui jonnekin. Tui, voisitko mennä mun kanssa mökille? Kesä mökille? Joo, totta kai. Hyvä idea. Mitä sinä haluat tehdä mökillä? Jos mökki on meren lähellä, haluaisitko kalasta? Joo. Joo, ja menen saunaan ja juo ja uima. Entä sinä? Minä voin tarjota vielä grillatan vähän. Joo. Makara. Grillataan makara. Kyllä. Tykkäättekö te makkarasta? Kyllä. Selvä, hyvä. Saadaan hoidettua myös nälkä. Joo, ja totta kai se on meren lähellä. Siellä voi kalastaa ja ehkä jos te saatte kaloja, niin sitten voitte myös grillata kalaa ja makkaraa. Hyvä, kiitoksia. Tui, mihin sä viet Neginin? Neginin, pidätkö ei, mitä teet? Negin, mitä teet? Kellarissa. Kellarissa mä voin vähän tiivistää tuotteita ja vähän siivota sen ja laittaa ne tavarat, jotka en käyttää niitä. Voin laittaa ne, jos ei tarvii, voin laittaa ne roskille. Toi oli nekin tosi hyvä sana, sä sanoit tiivistää tuotteita ja mä ymmärsin, että sä tarkoitat, että sä esimerkiksi omenahilloa tai jotakin kesällä keräät ja sitten sä säilytät siellä, eks niin? Joo. Se tiivistää on esimerkiksi mehu, voi olla semmoinen tiivisten mehu, mutta jos sä laitat purkkiin, lasipurkkiin ja viet kellariin, niin tavallisesti sä säilöt. Se on parempi verbi siinä. Ja sitten sä säilytät myös tavaroita siellä, joita sä et käytä joka päivä. Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Ja jos et käytä, niin sit sä laitat roskiin. Kyllä. Hyvä. Hienoa, hyvä. Nekin, haluatko sä viedä vielä Iinan jonnekin? Mihin sä veisit Iinan? Mä vien hänet keittiöön. Mitä sä haluat tehdä keittiössä? Mä pidän keittiöstä, koska mä pidän ruoan laittamisesta. Siis joka päivä mä laitan ruokaa. Esimerkiksi kalakeitoa tai hernekeitoa ja makaronilaatikko ja paistettu liha. Ja joskus tytäreni auttaa mua, hän tekee salaattia. Ja keittiössä mulla on
tosi iso pöytä ja kaikki ystävät kun tulivat mikä sana kylään. Kyllä, kyllä. Kylään. He he ympärillä. Joo. Pöydän ympärillä. He no myös tulivat keittiöön. Ja istuvat pöydän ympärillä. Joo. Joo. Unohdin sana, jos me viemme aikaa. Mikä verbi? Vietämme aikaa. Vietämme. Joo, me vietämme aikaa esimerkiksi keittiössä tai ja me viihdymme keskustelu. Joo, se onkin se viihtyä on me vietämme aikaa keittiössä ja keskustelemme, mutta sitten jos mä sanon, että me viihdymme hyvin, me viihdymme hyvin jossakin, niin se tarkoittaa, että meillä on niin kuin hyvä olla yhdessä. Mutta se on enemmän sitä, että viihdytkö sä Lahdessa, viihdytkö sä tässä työpaikassa, viihdytkö sä esimerkiksi elokuvateatterissa, tykkäätkö sä olla? Mut tässä se sopii kyllä hyvin. Me viihdymme hyvin esimerkiksi meidän keittiössä. Sopii kyllä. Joo. Mihin sä viet Tuin? Tui, sinä tulit päivä kotiin. Mitä sinä näit ja mitä sinä haluat tehdä? Vien päivä kotiin hakea lapset. Ja kusu opettajalle, miten mun lapsi tekee päiväkodissa. Joo, nyt on varmasti vähän kylmä. Ehkä he ovat luistelleet tai jotakin tässä kuvassa on vähän kesäisempi meno. Joo. Jos sä haet lapset päiväkodista, mitä sä teet aamulla? Vien lapset päiväkotiin. Kyllä. Mä vien lapset päiväkotiin ja sitten mä haen heidät pois. Nämä on tosi hyvät verbit ja aika usein menee sekaisin, että kumpi on kumpi. Eli viedä aamulla ja sitten hakea tullessa. Joo. Mihin sä Tui viet Neginin? Mä laitan tänne vaikka vielä. Vien kaupunki Nigella. Mitä kaupunki haluat matkustaa? Mä haluan matkustaa Helsinkiin. Mä en ole matkustanut Helsinkiin ja siis mä olen kuullut, että se on, mä tiedän, että se on iso kaupunki ja mä haluan mennä sinne ja sitten kun mä menen sinne, mä katson netistä, että mikä on hyvä paikka. Tai mä voin kysyä ihmiseltä, joka on käynyt siellä. Ja sitten mä menen käymään esimerkiksi mä menen ostoksille, mä menen shoppailemaan. Joo, siellä varmaan on hyvät mahdollisuudet shoppailla. Tai mutta historiallisilla paikoilla, en tiedä, onko se oikein. Mä menen historiallisiin paikkoihin. Joo, esimerkiksi Suomenlinnaan voit mennä vaikka. Mutta ehkä kesällä mieluummin. Hyvä, kiitos. Nyt jätetään nämä harjoitukset tänne taakse ja sitten vielä
kaikki teistä voisi valita tästä jonkun sellaisen. Tämä on nyt storytelling, kertominen. Ja tässä on 4 esimerkkiä tai 4 tehtävää. Voit valita, mikä sulle sopii. Saat sellaisen 1 tai 2 minuuttia aikaa ja kerro joko A, joku ihminen, joka on sulle tärkeä. Ei tarvitse kertoa nimeä eikä tarvitse kertoa, kuka hän on. Tiedätkö, Iina, mikä on Riita? Kyllä. Joo, onko se hyvä vai? Se on huono asia, kun ihmiset riitelevät. Niin. Konflikti kahden ihmisen välillä. Se on riita. Joo, kyllä. No sitten se on siis B, ja C-variantti on vaatteet, pukeutuminen, miten sinä tykkäät pukeutua ja miksi. Ja sitten D on vielä, jos sä haluat kertoa jonkun sun ystävän tai sukulaisen elämästä pienen tarinan, niin valitse näistä 1. Tuliko sulle, Iina, jo ajatus, mistä sä näistä haluaisit kertoa? No, eli no, A. A. Okei. Okay. Joo. Odotappa ihan pieni hetki, niin mä laitan siihen ton merkin. Niin. Ole hyvä. Kerro vähän. En koskaan unohda mun ystäväni. Hänen nimi Tania. En voi unohtaa häntä, koska se on tosi hyvä mun ystävä, joka auttaa jatkuvasti. Ja mä tiedän, että voin pyytää apua häneltä koko elämä. Me tutustuimme 20 vuotta sitten, kun opiskelimme yliopistossa. Ja me asuimme yhdessä huoneessa 5 vuotta, kun opiskelu jatkoi. Ja opiskelimme samassa ryhmässä, kyllä, 5 vuotta. Otan toisesta paikasta, niin pidättekö te yhteyttä säännöllisesti edelleen? Kyllä, mutta hän asuu kotimaassa ja siis me keskustelimme Skypeissa. Milloin sä olet tavannut fyysisesti viimeisen kerran hänet? Koronaviruksen tilanteen takia mä olin kotimaassa melkein 2 vuotta sitten. Joo. Siis odotat varmaan. Tapasimme 2 vuotta sitten. Niin, joo. Eli sä oot päässyt matkustamaan kotimaahan melkein 2 vuotta sitten. Se on ihanaa sitten. Toivottavasti päästään loppuvuodesta tai sitten mahdollisimman pian myös. Joo. Tuossa on en koskaan unohda häntä. Ja en voi unohtaa häntä, koska hän on tosi hyvä tai tosi läheinen ystävä. Hän auttaa mua jatkuvasti ja se on varmasti vastavuoroista. Molemmat autatte toisianne. Sä tiedät, että sä voit luottaa ja pyytää apua koko elämän ajan. Ja kuinka monta vuotta sitten mä unohdin? 20. Joo, 20 vuotta sitten. Ja asuitte yhdessä 5 vuotta koko opiskelun ajan. Joo, kyllä, hyvä. Kiitoksia tarinasta. Tui, ehditkö katsoa jo, että mistä sä haluaisit kertoa? Haluan kertoa ustavansi elämästä, D. Joo. Okei, ole hyvä. Kerron minun paras ustava elämästä. Hän on
Hän on minun naapuri ja musta koulun kaveri. Me opiskelimme samaa peruskoulussa ja sitten lukiossa. Sitten hän opiskeli yliopistossa ulkomaissa. Hän on viisa, iloinen ja hauska. Otan uutetan hänen kanssa joskus, koska hän on tosi kiire, hän matkustaa tosi paljon ulmaimaalle. Ja nyt hän on töissä Singaporessa. Kyllä, hyvä, kiitos. Ja sä kerroit, että sun paras ystävä oli sun naapuri ja myös koulukaveri. Ja opiskelitte samassa peruskoulussa ja lukiossa. Onko sun kotimaassa, kuinka monta vuotta on peruskoulu ja kuinka monta vuotta on lukio? Peruskoulussa on 7 vuotta ja 9 vuotta, joo. 9 vuotta ja sitten lukiossa on 3 vuotta. No niin, se on ihan sama kuin Suomessa. Joo, mutta peruskoulussa on 2 tasoa. Joo. Alataso ja mitä sanotaan? Joo, alakoulu ja yläkoulu on jos se on Suomen. Silloin kun mä olen ollut lapsi, niin niitä sanottiin ala-aste ja yläaste. Mutta nykyään puhutaan vaan alakoulu ja yläkoulu. Okay. Joo. Okei, hyvä. Ja hän on viisas, iloinen ja hauska. Ja sä olet yhteydessä hänen kanssa joskus. Hänellä on tosi kiireinen elämä. Ja hän on töissä Singaporessa. Hyvä, kiitos tarinasta, Thuy. Ja vielä otetaan lopuksi Neginin tarina. Negin, mistä sä haluat kertoa? Mä haluaisin kertoa B. Voisinko kertoa D tai... Voit. Joo. Sitten mä haluaisin kertoa D-kohdasta. Joo, D käy ihan hyvin. Se voi ihan hyvin olla sama. Mä haluan kertoa mun siskosta, että hän on syntynyt Suomessa. Hän ei osaa puhua hyvin suomea, koska kun hän oli 7-vuotias, hän muutti kotimaani. Ja sitten hän asui siellä 15 vuotta ja sitten viime vuonna hän tuli takaisin Suomeen. Ja lapsuus, hän on isompi kuin mua, mutta mä tiedän, että hän oli ujo ja hänellä oli paljon ystäviä nuorena. Nuorena hän on käynyt peruskouluun ja lukioon ja sitten yliopistoon. Ja nyt tällä hetkellä hän opiskelee Suomessa. Ja hän on nytkin Suomessa ja mä halusin kertoa hänestä, koska me olemme aina yhdessä ja me olemme parhaita ystäviä toisille ja me
puhumme kaikista asioista, mitkä on tapahtunut meille, tai tärkeitä asioita, mitkä halusimme puhua joku ihmisten kanssa, me puhumme yhdessä siitä, että... Joo, sä voit sanoa tuossa, että me voidaan niinku jakaa kaikki asiat. Ja sitten te voitte kertoa ihan kaikki asiat toisillenne. Varmasti ymmärrätte parhaiten, paras ihminen maailmassa ymmärtämään, kun teillä on samanlaisia kokemuksia. Kyllä. Voimme kertoa kaikista asioista, joita meille on tapahtunut, ja voimme jakaa kaikki kokemukset toisillemme. Mä kirjoitan näin. Joo, haluatko lisätä vielä jotakin? En mä tiedä, mitä mä voisin lisätä. Joo. Siinä on jo ihan hyvä tarina ja paljon asioita. Ja me olemme aina yhdessä, ja tämä on, mä ajattelen, että sellainen henkilö, joka on tosi lähellä, niin juuri voimme kertoa. Hän on mun läheisin ihminen. Me voimme jakaa kaiken toisillemme ja voimme varmasti niin kuin luottaa. Ja lapsuudessa meillä on ollut aina sama huone, makuhuone, ja sen takia me olemme aina yhdessä. Joo, meillä on ollut yhteinen huone, sä voit sanoa. Jos on niin kuin sama huone jonkun kanssa, joo, niin meillä oli lapsuudessa aina yhteinen huone. Joo. Onko, paljonko teillä on ikäeroa? Sä sanoit, että hän on vähän vanhempi kuin sinä. Joo, noin 4 vuotta. Joo, sä voit sanoa, että meillä on noin 4 vuotta ikäeroa. Hyvä. Kiitoksia. Nyt olemme päässeet näiden tehtävien loppuun. Ja olisiko teillä nyt, ennen kuin lopetetaan, joku kysymys vielä? Minä haluaisin kysyä. Me keskustelimme päiväkodista ja oli lause, että vien lapset päiväkotiin. Mutta jos me olemme autolla, mitä, joo, verbi? Se myös. Mä vien lapsen päiväkotiin. Totta kai mä voin kuljettaa, mutta mä sanoisin, että mä vien lapsen päiväkotiin autolla. Okei, selvä. Kiitoksia. Kiitos. Moi, kiitoksia. Moi moi. Moikka. Moi moi.